Minäpä esittelen uusimman featurein, mitä saatiin Rapidly julkaistua. Mä oon nyt asettanut, että ominaisuudet sivulle kun mennään, niin täällä pitäisi 20 sekunnin jälkeen pompata semmonen kysymys. Niin katsotaan miten se toimii. No niin, siinä näkyy. Eli tässä on ajatuksena, että tää on vähän niin kuin semmonen hihasta nykäisy. Ja tää on kohdistettu siis nyt tänne ominaisuudet sivulle. Ja me voidaan asettaa eri henkilöitä tänne sanomaan näitä, jos ne on online-tilassa tai ei ole online-tilassa. Jossakin voi olla niin kuin tämmönen chattiviesti, että hei tuu chattiin, tai että voi olla myös, että laita tosta tarjous, niin palaan sulle niin kuin mahdollisimman pian, tai että hei, että tiesitkö, että mulla on 15 vuoden kokemus tältä ja tältä alalta. Ja tämän tarkoitus on vaan saada ihminen klikkaamaan tämä auki ja sitten tekemään jotain, toivottavasti jättämään yhteystiedot. Tämmöistä. Kiitoksia.